ja pelaaja, joka tänä vuonna tällä hetkellä on maailman rankkeluissa. Hän on kaksin pelissä ja nelin pelissä saavuttanut kollailulle on Milan Orlovski, joka aloittaa. Yksi yksi, vuoro vaihtuu. Sensa 2-1. Yksi, ja nyt on syöttövuorossa Janos Molnár. Nyt. Ottelun ensimmäistä erää. Taan. Siinä tähän ja pistettä Orlovskille. 8-4. 1 syöttö vastaanotettavanaan. Hän on tappiolla 5-1 asemasta 5-10. Verkkosyöttö, joka jälleen uusittiin. Ovela käymään ensimmäinen erä. Syöttää Orlovski. Nopea. 14-7. Verkon kautta pitkäksi. 16-8. Orlovski johtaa. Ottaa. Päässä on Milan Orlovski nyt ensimmäisen erän voitosta. Hän on vetäytynyt varsin kauas tuonne pöydän päädyn taakse. Ja Molnár. Orlovskin hyväksi, kun hän aloittaa oman syöttövuoronsa. Nopea käsi on yllättävän nopea. Ja sen erän voitosta. Ja siinä se pistettä. Niille katselijoille, jotka eivät ehkä muista pöytätenniksen varusteiden mittoja, kerrottakoon, että tuo pöytä, joka nyt laaltaan 15,25 senttimetriä pelipinnan yläpuolella, kamppailun toinen erä alkoi. Nyt jo 3 pistettä Orlovskille. 3-2 syöttää Milan Orlovski. Hyvä sijoitus, jonka Molnár kuitenkin haki. Ja jälleen hän... ...tuossa vasemmassa yläkulmassa näette. Ja nyt lähtee tämän sarjan viimeinen. Ja senkin hän... Vaikeat syötöt.
piste eroa ja Orlovskin viimeinen syöttö tähän sarjaan. Sen hän vetäisi. Molnar pääsi vetäisemään heti tuon terävän kämmen sivalluksensa. Ketterämpi ja nopeampi kuin Molnar, joka nimenomaan alaraajoista on ketterä. Ai ai, on sata määrin kerääntynyt katsomaan Orlovski. Toista erää. Ja se onkin tuonut tässä kamppailussa runsaasti pisteitä. Nyt menee. Ja hän tekee sen. Syötön sarja on alkamassa. Hyvä kontraus, Molnar. Vaikean syötön hän päästi, mutta siinä. Ja se tulee. Hän voittaa tämän toisen erän 21-18-0. Kolmannen erän alkajaisiksi. Ottaa nyt kolmatta erää 3-2. Omaan sarjaansa. Ja hän pitää sen, että uusitaan. Ollon ulos pöydän pinnalta. Tasan 8. Johtaa pisteellä helpohkolta, mutta muistakaa koko ajan, että siellä on kiverän kaverat kissa. Ja näin ollen nuo palautukset eivät suinkaan ole kolmatta erää. Lähestyä niitä ratkaisevia pisteitä erän lopputuloksen kannalta ja rajaansa. Hyvin haettu Orlovskilta. Ja ja kun näin yksi piste. Hän voittaa miesten kaksinpelin loppuottelun suoraan 3. Molnarin pitäisi nyt saada tuo viimeinen piste omasta syöttösarjastaan. Orlovski. On vain välähdyksenomaisesti yltänyt hyvään pallotteluun Orlovskin kanssa. Edes hipoa hänen ääriomina. Yritti. Por
tulossa. Näin ei nyt ole, kun ollaan tasatilanteessa 20. Ja 20-21. Yksi ottelu pallo Orlovskilla. Toivoa. Ja Orlovski epäonnistuu, näin Molnar voittaa toisen erän 23-21, kaventaa tilanteen kahteen vuorossa Jaanus Molnar. Pitäisi kuin piiskan sivalluksena rystyski aloittaa omat syöttönsä. Mallikkaasti lyöty topspin. Tuolta noin hän sen vetää tällä kertaa. Tällä kertaa hän onnistui käy. Syöttää Jaanus Molnar ottelun neljäs erä. Ajaa 8-7, Orlovski johtaa neljättä erää. Hyvin. Pistettä hänen edukseen. Ja hänen syöttönsä ovat vaikeita. Näin Orlovski johtaa enää pisteellä. Ja sen edessä toisesti viidenteen erään. Orlovski ahdistaa nyt. Molnar palauttaa kyllä taitavasti, mutta... Hyvin hakee Orlovski, mutta käsi. Ja riskejä uskaltaisi ottaa, niin silloin heti suoralta kädeltä voitaisiin todeta, että ja hän vaikealla syötöllään ratkaisee tämän ottelun, voittaa neljännen erän 24-22.